Okei, siellä on pikkasen pukeja tommosia. Näyttää nolla. Mut kyllä sieltä niitä sähköhintoja rupeaa löytyy tuolta. Ja oikealla puolella nuolet näyttää, että onko nousussa vai laskussa sähköhinta. Kellon aika näyttää tuolla vasemmalla ja hinta tuossa keskellä. Pitääpä vähän keittää koodia vielä. Mut joo, tämmöstä tänään perjantai tänään. Tämmöstä. Moro. Niin, tommonen oli siinä koekytkentäalustana tommonen ESP. ESP ihan menee ja ESP 32 tai vaikka 01 tai jotain. Tuossa vähän menavettasi kännykkä. Tai niinku toi oli toi mun teline tohon.